vaihtaa maisemaa. Lähden ulos orjuudesta, Jeesus minut vapauttaa. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Uusi maa, uusi maa odottaa, vanha taakse jäädä saa. Uusi maa innostaa, parempaa on luvassa. Uusi maa odottaa, vanha taakse jäädä saa. Uusi maa innostaa, parempaa on luvassa. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Päivisin, pilvipatsas näyttää reitin eteenpäin. Öiseen aikaan tuli patsas, Herra itse läsnä on. Päivisin, pilvipatsas näyttää reitin eteenpäin. Öiseen aikaan tuli patsas, Herra itse läsnä on. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Herralle laulamme ylistystä, kunniaa toivamme ja asemme. Siinä on ja voitamme. Herralle laulamme ylistystä, kunniaa voimamme, asemme. Siinä on ja voitamme. Hei, ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Ojenna käsi, ojenna käsi, Jumala, ihmeesi tee ja vapauta. Kansasi lähde uutta tietä johtamaan. Lähde johtamaan. Lähde, Herra, johtamaan tätäkin kansaa. Johda kädelläsi. Johda, johda, Herra, vapauteen.
tänäkin päivänä niin, että me voimme kokea lämpöä sydämessämme ja meidän sielumme pääsee uuteen vapauteen. On tärkeää nähdä, että miten sinä yleensä, mä oon ottanut sinne otsikon, että miten ruokimme henkeämme, sydäntämme, kun me noustaan ylös. Päivän mittaa voidaan näin sanoa. Tai voitaisiin niinkin sanoa, että miten olet ruokkinut viikon taaksepäin, millä tavalla olet ruokkinut itseäsi, jotta olet voinut kokea Jumalan läsnäoloa. Ja sehän on hyvin tärkeä asia meille kaikille. Tässä myös Jorma puhui paljon siitä, että valvokaa ja valvokaa. Se on todellinen elämän tapa valvoa omaa elämäämme. Siitä ei paljon tule mitään, jos mä lähden kontrolloimaan toisia ihmisiä, vaan että kyllä Jumala kutsuu meitä siunaamaan toisia. Se on tärkeä asia. Mutta on tärkeää nähdä, että me aloitamme aamulla katseet luotuna uskon alkajaan Jeesukseen Kristukseen. Ja mulla on sellainen paha tapa tai hyvä tapa, voidaan näin sanoa Seijan kanssa, kun kotona ollaan, niin me aletaan pukeutumaan Jumalan sota-asuun päivittäin. Ja se on hyvin tärkeä asia. Me tiedämme, kun me olemme täyttyneet pyhällä hengellä ja tulella, niin meidän sydän on vapaa menemään eteenpäin. Mutta ulkoinen kuori voi olla niin, että tulee turhia nuolia, hyökkäyksiä. Sen takia on hyvä vaeltaa totuuden hengessä, vaeltaa totuuden vyöt kupeen vyötettynä ja alttiuden kengät. Mä oon joskus nuorempana oppinut sen, että alttiuden kengät, miten tärkeä ne on. Ja mulle ihan kun mä olin tuolla hoitokodissa aikoinaan, niin siellä opetettiin jo heti alusta pukeutua alttiuden kengät, halleluja. Puhumattakaan siitä, että mitä Kristus teki keskimmällä ristillä. Me voimme julistaa itsellemme elämää ja se synnyttää aina uutta elämää. Eikö se ole hieno homma? Emme tarvitse olla koskaan voimattomia. Vaan elämä Kristuksessa, se nostaa niin kuin meidät yläpuolelle tilanteita. Vaikka Matti tuossa sanoi, onko Matti täällä vielä? On siinä, Matti siellä. Niin. Matti sanoi, että vähän ylhäältä puhutaan, kyllä se vähän näin on, mutta ei se haittaa, kun me kuitenkin me tiedetään ja tunnetaan toinen toisemme, että me halutaan parasta sinulle, ystävä, kaikki, jotka olette täällä. Ja voi sanoa, että te olette kaikki uudesti syntyneet hengessä. Henki tekee teidät jatkuvasti entistä lähemmäksi Kristusta. Kristuksen elämä synnyttää jotain uutta hedelmää jatkuvasti. Oletko huomannut? Rakkaus, ilo, rauha, siitä mennään eteenpäin, mutta rakkauden on aina ykkösenä. Se on niin tärkeä asia tänäkin päivänä. Ilman rakkautta me emme pääse ottamaan oikeita askeleita, meistä tulee välinpitämättömiä. Itse olen joskus huomannut, että hei, mä olen vähän välinpitämätön. Mitäs mä teen? Mun täytyy tehdä parannusta, eikö niin? Ja se on yksi kohta lähteä tekemään parannusta, että Herra, tällä alueella mulla meni pieleen. Herra, armahda minua, anna anteeksi. Ja on tärkeää nähdä, että Jumala hyvyydessään on jo antanut kaiken anteeksi. Mutta meidän pitää sydämestämme tunnustaa, että Jeesus, sun veresi pesköt minun sydämeni puhtaaksi. Oli mikä tahansa asia, me tarvitaan Jumalan veren puhdistavaa voimaa jatkuvasti. Me tarvitaan, että Jumalan läsnäolo vie meitä eteenpäin. Missä ajassa me eletään nyt? Hyvin vaikeissa asioissa, mutta sen takia meidän täytyy lukea Jumalan elävää sanaa, joka synnyttää uutta voimaa meille ja ilmestystietoa itse kullekin. Koska Jumalan puhuu paljon siitä, sanalaskut 13 ja 20. Vaella viisasten kanssa, niin viisastus. No mitä me ollaan tehty eilen ja tänään? Oltu toinen toistemme kanssa. Pyhän Hengen viisauden alla. Jumala on rokottanut ystävä sinua viisaudella, taidollisuudella, monella eri tavalla. Aatelkaa, mä olen vaan ammentanut teiltä. Hallelujaa. Täällä on hyviä puheita ollut ja sen takia on tärkeää nähdäkin todella, että olemme toistemme kanssa, me saadaan viisautta sillä tavalla, että me uudistumme jatkuvasti. Oletko joskus ajatellut, että mä olen jo väsynyt, ei tästä tule mitään? Ehkä joillakin voina olla. Mä itse olen huomannut, kun me alkaa väsymään, niin alkaa rukoilemaan kielillä. Halleluja. Pyhän Hengen tuli laskeutua oikein ylle ja huomaa oikein, että hei, tässähän ollaan vasta alkutaipaleella. Ja Jumala vie meitä kaikkia eteenpäin jokaista. Halleluja. Tässä sananlaskussa puhuttiin, että ei kannata olla tyhmien seurassa liian pitkään.
Mä oon itse huomannut joskus, että kun liian paljon on jossakin määrätyssä asioissa, mitkä ei ole oikein tehnyt uskon ratkaisua, niin on parempi, ettei viivy siellä kovin pitkään. Sieltä tulee niin paljon turhia sanoja ja turhia ajatuksia tulee ilmapiiriin. Ja sen takia on hyvä sitoa ja murtaa, että Herra ohjaa mun askeleitani tänä päivänä. Mä haluan uudistua ja olla rohkaisemassa muita entistä enemmän. Halleluja. Ja Jumalan rakkaus saa sen aikaa. Se on hyvin tärkeä asia sana. Salmi 37 ja 27, otetaanpa se ihan. Mitähän mä oon siinä ajatellut, katsotaan. Kuitenkin mä koin, että, ja tässä puhutaan Daavidin virsi. Älä vihastu pahain tähden, älä kadehdi väärin tekijöitä, sillä niin kuin heinä pian heitetään pois. Ja he lakastuvat niin kuin vihanto ruoho. On tärkeää nähdä, että me turvaamme, niin kuin kolmas jäi, turvaa Herran, tee sitä, mitä on hyvää. Onko tämä ollut hyvä, kun olet lähtenyt liikkeelle? Ihan varmasti. Sä oot kostunut siinä ja tulet edelleen kostumaan. Ja se jano tulee kasvamaan meille jokaiselle. Ja se on erittäin hyvä asia, että meidän jano kasvaa suuremmaksi. Voimme sanoa, että me eletään nyt jo täällä maan päällä yltäkylläistä elämää, vaikka ei aina kaikki asiat ole kohdalla, mutta kun Jumalan läsnäolo tekee syvää työtä meissä, me voimme uudistua niissä tilanteissa, mitkä tulee raskailta. Daavidilla oli monenlaisia ongelmia, mutta hän oppi elämään siinä syvässä anteeksiannossa. Ja se on meillekin tänä päivänä. Meitä koetellaan monella eri tavalla, ja me voimme uudistua, kun me sanot, Herra, mä tarvitsen taas sinua. On tärkeää nähdä, että me olemme tarvitsevia joka päivä. Enemmän Jumalaa. Herra, anna mulle viisautta, anna mulle viisaita ystäviä ympärille. Ja se siinä onkin tärkeää nähdä. Huomannut monta kertaa, kun ollaan rukouspiirissäkin toivossani, miten tulemme yhteen. Niin Jumalan läsnäolo jo oikeastaan odottaa meitä sinne. Sen takia kannattaa niin kuin opetella rukoilemaan pienissä ryhmissä ja vaikka tulla seurakuntiin, koska se on A ja O meidän henkeemme. Henki tulee niin kuin suurempaan vapauteen ja saa enemmän ilmestystietoa siitä, mitä Jumala haluaa meille itse kullekin. Halleluja. Sanalaskut 9 ja 10. Herran pelko on viisauden alku. No nyt sulla on jo viisautta tullut paljon eilisestä päivästä, tänään tulee ja varmasti kaikki tullaan huomenna vielä rohkeasti mukaan, koska me janotaan jumalallista viisautta. Me kuullaan Jumalan sanaa, se antaa meille ymmärrystä kaikkiin elämän tilanteisiin ja olosuhteisiin. Siksi on niin tärkeää nähdä, miten Jumala haluaa uudistaa meitä jokaista. Halleluja. En enää minä, vaan Kristus minussa. Eikö se ole aika hyvä homma? Toisin sanoen, mä olen kuollut itselle, mä haluan kasvaa siihen nöyryyteen koko sydämestäni, halleluja. Matti toikin vähän tuosta yhdestä Luukas 4:stä, katsotaan muutamia ajatuksia, mitä mulle on noussut mieleen siinä. Luukas 4, mielenkiintoinen asia ja sitä ennenhän Jeesus oli käynyt kasteella. Haluaisitko sinä kuulla, että Jumalan pyhä henki laskeutuu sun ylle ja kun sä oot uudesti syntynyt, niin Jumalan isänä sanoi, että tämä on minun rakas tyttäreni, tämä on minun rakas poikani, minä olen mielistynyt häneen. Tämä voidaan yleistää kaikille, jotka on uudesti syntyneitä ja mä uskon, me kaivataan Jumalan isän ääntä tälläkin tavalla, että hän sanoo omille lapsille, minä olen mielistynyt poikaani Jeesukseen Kristukseen. Samoin se koskettaa, kuulkaa sinua myös. Tuntuu, että me tarvitaan lohdutusta hyvin paljon ja silloin Jumala haluaa henkensä kautta lohduttaa meitä jokaista. Me ollaan tarvitsevia sillä tavalla, että me tarvitaan kuulla Jumalan ääni ja saada ilmestystä, mistä lukea päivittäin. Kun tässä oli juuri, että miten ruokimme itseämme niin alussa, niin on tärkeää nähdä, että Jumalan sana on ykkönen. Rukous sitten. Ja sitten voidaan vain pitää katseen Kristuksessa ja odottaa, kun pyhä henki laskeutuu ja tekee syvää työtä ja pitää kynää vieressä, että kirjoittaa ylös, mitä Herra sä haluat tänään puhua minulle, meille, kaikille muille. On tärkeää nähdä, että Jumalan hyvyys todella tekee syvää työtä meissä jokaisessa. Siinähän muistamme, että missä ajassa me elämme nyt. Te muistatte tämä
Luukas 4 ja siitä eteenpäin. Sitten Jeesus täynnä pyhää henkeä palasi Jordanilta ja henki kuljetti häntä erämaassa. Perkele kiusasi häntä 40 päivää, eikä hän syönyt mitään niinä päivinä. Mutta kun ne olivat päättyneet, niin perkele sanoi hänelle, jos sinä olet Jumalan poikan, niin sano tälle kivelle. Sieluvihollinen haluaa kiusata meitä niin monella eri tavalla. Ja hän, mä uskon, Jeesus on voinut sanoa, että leipävuori tähän, niin olisi heti tullut leipää hänelle. Ihan mitä vaan hän olisi saanut, ruokaa ja muuta. Koska Jeesuksella oli se hengenen auktoriteetti, hän oli täyttynyt pyhällä hengellä. Siinä me muistamme, että pyhä henki vapautti Jeesuksen elämään niihin ihmeisiin ennen kaikkea. Mutta niin se on tehnyt myös ystävä sinunkin kohdalla. Sinä saat oppia elämään niissä ihmeissä, vaikka et aina janoaiskaan niitä ihmeitä. Mutta Herra voi antaa ja palkita sinua monella eri tavalla. On tärkeää nähdä, että Jumala on runsas kätinen. Joskus aikoina mä ajattelin, että Herra, mä en ole sanonut mitään oikein, ja Herra, mä oon tehnyt sitä ja sitä. Mutta Herra sanoi, että kuuntele minua enemmän, kun rupesi selittelemään. Ja on hyvin tärkeää nähdä, että Jumalan kanssa ei kannata selitellä. Tässähän tuli ensimmäiseksi ne lihan teot, että muuta tämä kivi leiväksi. Ja seuraavana kohtana onkin juuri, että perkele vei hänet korkealle vuorelle, näytti hänelle yhdessä tuokissa kaikki maailman valtakunnat. Tätähän Jumala haluaa antaa meillekin tänä päivänä. Tule tänne vuorille, että minä puhun sinulle ja minä autan sinua. Mutta on tärkeää nähdä, että pyhä henki vaikuttaa tahtomista tekemistä meidän jokaisen sydämessä. Hallelujaa. Ja sitten paholainen sanoi, sinulle minä annan kaiken tämän valtapiirin. Nouseeko mieli tästä, että hei, minä saan kaiken. On tärkeää nähdä, että Jeesus ei kuunnellut sielun vihollista. Samoin kun sä oot täyttynyt pyhällä hengellä, uudistunut, niin sinä et kuuntele sielun vihollisen ääntä. On erilaisia ääniä, me voimme oppia erottamaan, mikä synnyttää elämää, mikä tuo tuhoa elämäämme. Siksi on niin tärkeää nähdä, että Jumalan sana opettaa meitä. Hallelujaa. Toin sanoen, sieluvihollinen halusi aina olla omistaa Jeesuksen. Kyllä se ymmärsi, että se oli paastonut ja teki kaikkea ja oli täyttynyt pyhällä hengellä. Mutta hän halusi houkutella. Mutta Jeesuksen katse oli aina omassa isässä. Hänen hyvyydessään isä palveli tavallaan ja suojeli varmasti myös poikaansa Jeesusta Kristusta. Sitten menivät vielä, niin hän vei hänet Jerusalemin, asetti hänet pyhäkön harjalle ja sanoi hänelle, jos sinä olet Jumalan poikan, heittäydy tästä alas. Muistan aikoinaan, että olin tuolla Ruotsissa, niin siellä oli hyvin paljon huumekaverita ynnä muuta ja korkea kivitalo. Niin monet hyppäs pois. Ne kuulivat sieluvihollisen ääntä ja silloin ne tuhoutui. Ja me tiedämme, että mitä tapahtuu silloin, kun ei ole ratkaisuja tehty. Voi olla, että joiden kohdalla oli ollut ratkaisu tehty, mutta sieluvihollinen sai vangita heidän ajatuksensa. Ja tänä päivänä on hyvin tärkeää nähdä, että kaikki se, mikä on silmäin pyyntö, nollataan ne meidän omasta elämästämme. Ja siis se menee väärä elämän menestys, niin sillä ei ole mitään hyötyä kenenkään kohdalla. Koska Jumalalta tulee vielä parempaa kuin mitä me itse nähdään näillä tavallisilla silmillä. On tärkeää nähdä, että Jumalan hyvyys vetää todella meitä kaikkia puoleensa. Otetaan Matteus 11, siinä on mukavia ajatuksia meille tähän päivään, kun me olemme olleet taisteluissa ynnä muuta. Tässä sanotaan Matteus 11 ja 28. Tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekevät ja raskautetut, niin minä annan teille levon. Jumala haluaa, että me opitaisiin koko ajan vaeltamaan sitä levosta ja rauhasta käsin. Koska se synnyttää jumalallista luonteen ominaisuuksia myös. Silloin me uskallamme pysähtyä ja sanot, Herra, mä oon nyt väsynyt. Niin Herra sanoo, tule minun luokseni. Aletaan yhdessä kiittämään, ylistämään. Ja silloin me huomaamme, että me alamme korottamaan Jeesuksen nimeä. Ja Jeesuksen nimessä on aina uusi ilmapiiri, mikä hän tuo meidän elämäämme. Samoin kuin me olemme täällä ylistäneet eilen ja tänään, se synnyttää uutta ilmapiiriä, että meillä on helpompi mennä eteenpäin. Kiitos ja ylistys on se avain, millä voidaan mennä eteenpäin. Se on erittäin tärkeä asia.
ottakaa minun ikeni päälleni, oppikaa minusta. Meidän pitää oppia Jeesuksesta jotakin. Sen takia meillä on Jumalan sana elävä ja voimallinen tänäkin päivänä. Sillä minä olen hiljainen ja nöyrä sydämeltä, niin te löydätte levon sielullanne. Sillä minun ikeni on sovelias. Jumalan haluaa, että meillä olisi hänen ikeensä, joka on kevyt ja sopiva meille kaikille. Ilman sitä me rasitumme itse ja väsymme monella eri tavalla. Itse olen monesti huomannut, miten tässä ajassa, vaikka uskossa ollaan, niin väsyy helposti. Mutta kun me nostamme katseet Jumalan puolesta, että Herra, mä haluan taas ottaa sun kevyen ikeen ylleni. Ja se auttaa meitä jokaista. Oli se elämän tilanne mikä tahansa, niin Jumala haluaa auttaa meitä ennen kaikkea. Halleluja. Jumalan ies on sovelias hänen omille ennen kaikkea. Ei niitä kukaan muu pysty ottamaan vastaan, ainoastaan hengellä täyttyneet. Halleluja. Siksi on niin tärkeää nähdä, että Jumalan sana opastaa meitä kaikissa tilanteissa. Meille voi tulla yllätyksiä joka päivä elämässä ja mä uskon, että Jumala haluaa antaa yllätyksiä, mutta mihin me turvaamme, tästä on kysymys monestikin. Jumalan hyvyys todella, me voidaan kasvaa siinä. Otetaan tässä ensimmäinen Pietari, siinä pikkusen otetaan ja katsotaan tilanteita, halleluja. Ensimmäinen Pietari ja 3. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka suuren laupeutensa mukaan on uudesti synnyttänyt. Koska on hyvin tärkeää tietää, että oletko sinä uudesti syntynyt. Se on elämässä erittäin tärkeä asia muistaa, jotta me voidaan lähteä kasvamaan. Koska hän on uudesti synnyttänyt elävään toivoon Jeesuksen Kristuksen kuolesta nousemisen kautta ja se on erittäin tärkeä asia. Ja 7. jakeessa sanotaan, että teidän uskonne kestäväisyys koetuksissa havaittaisiin paljoa kallisarvoisemmaksi kuin katoava kulta, joka kuitenkin tulessa koetellaan, koituisi kiitokseksi, ylistykseksi, kunniaksi Jeesuksen Kristuksen ilmestyessä. Häntä te rakastatte, vaikka ette ole häntä nähneet. Tämäkin on vähän semmoinen ajatus ihmettä, että hei, mä näin vaan hänet sanan kautta. Mutta mä en ole konkreettisesti ehkä nähnyt vielä. Joskus on jotain asioita nähnyt ja hahmoja, mutta kuitenkin on tärkeää nähdä, että rakkaus syvenee koko ajan Jeesukseen Kristukseen. Ja tämmöinen systeemi oli myös taivaallisella isällä. Hän antoi oman poikansa. Tätäkään me emme tahdo ymmärtää, mutta se, että Jeesus ymmärsi, että isä haluaa ottaa kaikki, jotka on maailmasta irtaantuneet Jeesuksesta, ottaa heidät uudestaan lapsekseen. Että he kääntyvät Jumalan puoleen ja vapauttavat Pyhän Hengen voitelun elämäänsä. Se on erittäin tärkeä asia. Sen takia sieluvene usein monta kertaa puhuu tässä, sanotaan Pietarin kirjassa 1 ja 13. Vyöttäkää sen tähden mielenne kupeet, olkaa raittiit. Ulkoapäin voi tulla paljon huonoja asioita, mitkä ei pidä meitä siinä hengellisessä raittiudessa. Mutta Jumala haluaa auttaa meitä kaikissa näissä tilanteissa, ja se on hyvin tärkeä asia. Niin kuin kuuliaisten lasten tulee, älkää mukautuko niiden himojen mukaan, joissa te ennen tietämättömyyden aikana olitte, vaan sen pyhän mukaan, joka teidät on kutsunut, tulkaa tekin kaikessa vaelluksessani pyhiksi. Eikö se ole aika hyvä, että me ollaan pyhiä Jumalan lapsia, jotka ovat uudesti syntyneitä? Ja se on vaikea ymmärtää, mutta näin vaan on, koska me olemme erottautuneet Kristuksen puoleen. Me olemme erottautuneet pois maailmasta. Ja siinä on aika selvä ero. Me tiedämme, että mistä itse kukin on lähtenyt. Mutta Jumala haluaa, että yhdistetään, että me voidaan olla hänen lapsinaan. Vyöttäydytään todella. Ollaan pyhiä Jumalan kasvojen edessä. Halleluja. Ensimmäinen Pietari 3, katsotaan mitä siellä oli. Halleluja. 18 ja halleluja. Siellä puhutaan Kristuksen kärsimyksestä ja korotuksesta. Sillä myös Kristus kärsi kerran kuoleman syntien tähden vanhuskas vääräin puolesta, johdattaakseen heidät Jumalan tykö, hän joka tosin kuoletettiin lihassa, mutta tehtiin eläväksi hengessä.
Tähän meidänkin pitäisi pyrkiä oppia vaeltamaan hengessä kaikilla elämän tilanteissa. Ja ratkaisu tulee aina Jumalan sanaan ja Pyhä Henki kehoittaa meitä kulkemaan sitä suoraa polkua, eikä kaitaa tietä. Tai kaitaa tietä, mutta ei laveaa tietä. On tärkeää erottaa nämä asiat. Ja tämän vertauskuvan mukaan vesi nyt teidätkin pelastaa kasteena, joka ei ole lihan saastan poistumista, vaan hyvän oman tunnon pyytämistä. Mulla on monia ystäviä, jotka on käyty kasteella, niin ne on aina sanonut, että mä oon jo 10 vuotta odottanut, että mä pääsin kasteelle, ja se vaan aina vuosi siirtyy ja päivästä toiseen. Mutta se, että Jumala tekee syvää työtä. Mä muistan Tampereellakin, yksi pariskunta oli vanhempi, niin ne oli varmaan ollut 5-60 vuotta uskossa, ja sitten yksi kerta kysyi, että Kalle, voidaanko mennä tuonne uimaan ja voitko sinä kastaa? Ne muuttui ne ihmiset. Ja se oli iloinen asia, koska Jumala itse tuli mukaan siihen voimallaan ja läsnäololla ja rakkaudella ja palkitsi heitä myös. Nämä on niin isoja asioita loppujen lopuksi. Me emme kaikkia tahdot. Oma tunto voi kiusata monilla alueilla, mutta kun me teemme parannuksen, Jumala tulee viemään meitä jokaista eteenpäin. Jeesus-keskeistä elämää, niin se on erittäin tärkeä asia, niin kuin täällä on eletty Jeesus-keskeistä elämää. Se synnyttää jotain tuoretta voitelua myös meidän elämäämme, ja se on erittäin tärkeä asia. Tässä Marko puhuikin 10 pitalista. Sekin oli aika ihmeellinen homma. Kaikki eivät osanneet tulla kiittämään Herraa. Ehkä ne oli välinpitämättömiä. Ja mä uskon, että tänä päivänä on hyvin paljon sitä välinpitämättömyyttä monilla elämän alueilla. Vaikka olisi oltu tuoreen voitelun alla, 1-2 hiipii pois, sieluvihainen tulee tuomaan muita asioita meidän elämäämme. Ja silloin me emme pääse kulkemaan siihen Jumalan tarkkaan suunnitelmaan. Koska Jumalahan me tiedämme, että Jumalalla on tarkka suunnitelma meille kaikille. Tämä on vasta alkua, missä mennään, mutta Jumala tulee kirkastamaan itseään entistä enemmän. Ja mä uskon, että tulee erilaisia voiteluja elämämme ylle entistä enemmän, jotta me voidaan uskaltaa olla oma itsemme Kristuksessa. Koska Jumala yksilönä näkee meitä jokaista ja se on erittäin suuri asia meille jokaiselle. Sitten otetaan 1 Pietari 2, siinä oli jotakin vielä pientä. 18. Palvelijat, olkaa kaikella pelolla isännille alamaiset, ei ainoastaan hyville ja lempeille, vaan nurjillekin. Tämäkin tuntuu aika hassulta, eikö niin? Ihan niin kuin minä voisin päättää, että tuo oli vähän nurja minua kohta. En voi sanoa. Se on kuitenkin Pyhän Hengen työ. Mä uskon, että kuitenkin meidän tehtävä on altis palvella toinen toisiamme. Varsinkin uskon veljejä ja siskoja. Meidän tehtävä olla alttiita menemään eteenpäin. Halleluja. Olla niin kuin Kristuksen palvelija siinä kuvassa oikein. Halleluja. Sillä mitä kiitettävää siinä on, jos te olette kärsivällisiä silloin, kun teitä syntien tähden piestään, mutta jos olette kärsivällisiä, kun hyvien tekojen tähden saatte kärsiä, niin se on Jumalan armoa. Jumala on todella, hän kouluttaa meitä, rakentaa meitä, että me voitaisiin pysyä siinä kaikessa nöyryydessä. Erittäin suuri asia, hallelujaa. Jumala haluaa tuoda meidän uskovienkin elämässä tasapainon. Ja siinä on meitä monta kertaa koetellaan näissä ihmissuhteissa varsinkin, hallelujaa. Miten me näemme toinen toisemme? Ja ne tilanteet on hyvin monta kertaa vaikeitakin asioita. Siksi Jumala haluaa sydämestään olla parantamassa meitä, koska hän on särkyneiden sydämien pelastaja, parantaja, eheyttäjä. Ja kun me näemme itsemme arvokkaana Jumalan lapsina, se on jo valtava askel, että me otamme eteenpäin joka päivä. Otetaan niitä pikkuhaasteita vastaan elämässämme ja niitä me tarvitaan, halleluja. Koska me aina ajatellaan, että voi minulla on särkynyt sydän niin pahaa ja pahaa ja pahaa. Jumala, sieluvihollinen haluaa antaa meille huonoja asioita, jotta me puhuisimme niistä ja eläisimme ehkä jo niiden kautta. Mutta Jumala haluaa sanoa, nostakaa päänne te portit. Jumala näkee meidät ihan erilaisena kuin muut ihmiset. Siksi on niin tärkeää nähdä, että Jumalan hyvyys todella vetää meitä puoleensa. Halleluja. Kiitos Jeesus. Halleluja.
Muistetaan se, että Jumalan sana antaa meille valoa päivittäiseen elämäntilanteeseen. Se tuo sitä tasapainoa. Ja itse monta kertaa, niin kuin varmaan ystävä sinäkin huomaat, kun sä luet sanaa, sinä alat muuttumaan. Sinun luonteen ominaisuudet muuttuu. Ja se on juuri se Jumalan sana, mikä tekee tehtävänsä. Ja tietysti Pyhä Henki laskeutuu siihen ja oppii, sä opit ottamaan vastaan Pyhän Hengen voitelua elämääsi. Halleluja. Ja kun muistamme sen yhden asian, että joka itse Jeesus kantoi meidän syntimme ruumiissansa ristin puuhun, että me synneistä pois kuoleina eläisimme vanhuskaudelle, oltaisiin Jumalan oikeudenmukaisia lapsia. Sekin vaatii paljon kuolemista ja Jumala monta kertaa kouluttaa ehkä tällä alueella juuri minua ja meitä kaikkia muitakin. On tärkeää nähdä, että Jumalan hyvyys vetää meitä kaikkia puoleensa. Ja me olemme niin tärkeitä astioita Jumalalle, siksi meidän pitää hyväksyä itsemme oikealla tavalla. Nähdä meidät niin kuin Jumala näkee meidät. Se on valtava suuri asia. Halleluja. Kun me muistetaan se, että me olemme harjoituskentällä, ollaan Jumalan opetuslapsia. Se auttaa monesti niin, Herra, minä olen sinun opetuslapsesi. Mä haluan kuulla sinun tahtoasi, tehdä sinun asioitasi. Olla, Herra, sun sanasi mukaan niissä ajatuksissa, koska eilenhän Juhani toiki siitä Jeremiasta 29, että jumalalliset ajatukset, hänellä on vain valtava määrä niitä. Monta kertaa me ajatellaan turhia ajatuksia ja niistä tulee huolia ja murheita. Siksi on niin tärkeää nähdä, että Jumala isänä meillä on valtavia hyviä ajatuksia. Ja samoin Jeesuksella on meitä kaikkia kohtaan hyviä ajatuksia. Hän vähän odottaa, että me otamme askeleita sinne suoralle polulle hänen elämänsä kohdalla. Hallelujaa. Mutta ystävät, olkaa siunatut ja mennään yhdessä eteenpäin. Yhteydessä on se voima aina. Ilman sitä yhteyttä, niin me oltaisiin aika orpoja. Mutta me tulemme ja opimme tuntemaan toinen toisemme, niin siinä tulee jotain hyviä asioita elämäämme. Tämäkään ei olisi onnistunut, jos me oltaisiin vain yksi tai kaksi tullut tänne. On tärkeää nähdä, että Jumala on johdattanut kaikki. Halleluja. Eikö meillä ole hyvät vetäjät ollut molemmina tänään ja eilen, ja ne on varmasti vielä huomennakin. Iloitaan heistä ja siunataan toinen toisiamme. Olkaa siunatut, rakkaat ystävät. Joo, Isä taivaan, Jeesuksen nimessä, me saamme pyytää, Isä, sun läsnäoloa tähän tilanteeseen. Tilanteeseen, mistä puhuttiin tässä. Tuo, Herra, sinä se tasapaino meidän henkeemme, sieluun ja kehoon. Herra, me haluamme julistaa, että me olemme tarvitsevia sinulle. Herra, auta meitä, kosketa meidän sydämen maaperää, kosketa meidän sieluelämäämme. Opeta meitä kulkemaan sun sanasi tahdossa päivittäin, hetkittäin. Opeta meitä, Herra. Me halutaan olla opetettavissa. Halleluja. Herra, me kiitämme siitä, että tämä ilta saa olla voitokas ilta edelleen, puhumattakaan huomisesta. Me vaan kiitetään se, mitä sun sanasi tekee tehtävää meidän itse kunkin sydämessä. Halleluja. Amen.